On sattunut vaarallisekin tilanteita, on kirveellä heitetty ja niistä on mennyt ohi. Mutta kyllä ne on kumminkin aina sillä joskus muistiin tullut, mitä olisi voinut sattua. Silloin kun minä menin 4.7. ilmoittamaan ja vartiopäällikön luokse, vartiopäällikkö piti semmoisen puolen tunnin puhuttelun siinä ja sitten antoi käsiasseen ja sanoi, että pistä taskuun, äläkä näyttele ja nyt menet kerroksille ja muista, älä puhuelle joutavia vankien kanssa. Mutta kyllähän se on siitä vähän livennyt se puhumiseen. Se on tuonne Kuopion miljoon, se on vähän erilainen. Kyllä se nyt on muuttunut ihan täysin sitten niin kuin hoivatyöksi ja lähityöksi. Vähän tuommoinen sosiaalityöntekijän roolissa olla. Se poikki sitten niin kuin näitä tänäkin päivänä niitä vankia vanhoja tulla, niin morjestaavat ja ne ottaa minua yhteyttä, jos niillä on ongelmia täällä. Varmaan tulevat kysymään, että tuletko käymään. Että niin kuin, kyllä mä hoidan niitä asioita ja minkä pystyn sillä ja eteenpäin. Sitä varten minä olen täällä. Paljon vähemmällä pääsisi henkilökunta joka talossa, kun hoitetaan niitä asioita ja keskitytään siihen. Eikä ruveta siihen, että minä määrään. Sinä olet saanut tuomio, mutta minä vähän lisään sitä. Ja sitten mitä luppaa vankille, niin se on yksi tärkeimpiä, että se on sitten piettävä. Me tehdään niistä sitten oikeita ihmisiä. En ole kyllä koskaan katunut, että olisin voinut tämän muutakin tehdä sillä lailla päätoimisesti. Että minulle on sopinut ja jotenkin minun luonttelee. Semmoinen auttamisen halu on ollut aina joku hädässä, että se on ehkä sieltä perii tämmöinen. Mutta nythän mulla on enää vuosi jäljellä. Meillä on tuo vapauttamisyksikkö tuossa vieressä, että minä ensi kesänä siirtyisin siihen töihin 3 kuukautta ja vapautuisin sieltä sitten eläkkeelle.